kuvaisi et mitään. Me saanko ne kohmeilla. Meidän Riitta. Meidän Riitta. On meidän Riitta. Taas aurinko nousee. Ja taas aurinko nousee. Olet ilmaa ja voimaa. Taas aurinko nousee. Klippi vaan. Olet ilmaa ja voimaa. Peittoa. Oi jes. Menee muistoja kansio. Muistat elää Ilmaa ja voimaa. Tule ne puske. koskaan katoa. Pus. Peitos pus. No. Hyvä. Uudelleen. Toro, mun hattuni. Torres. Come on. Joo, Espanja. Vittu. Ei jumala. Ai.